Mutta nyt mä toivotan väkivaltatyön asiantuntijan Emma Laineen, meidän seuraavan puhujan, tervetulleeksi, ettei hänen aikaansa viedä tässä. Ja Emma voi ehkä kertoa muutamalla sanalla itsestään ensin ja sitten mennään päivän aiheeseen. Joo, kuuluuko mun ääni? Ja sitten vielä, jos mun esitys jostain saadaan näkyville, niin se on vaan täältä se. No niin, näin. Näinhän se kävi. Okei, eli tervehdys vaan minunkin puolesta. Eli olen Emma Laine ja toimin Maria Akatemiassa ehkäisevän väkivaltatyön asiantuntijana ja koordinaattorina tuolla Tampereen toimipisteellä. Helsingistä löytyy meidän päätoimipaikka ja mun tehtäviin kuuluu siellä Pirkanmaan Tampereen alueella koordinoida tätä meidän ehkäisevää väkivaltatyötä ja sen lisäksi teen myös kohtaavaa asiakastyötä. Eli tapaan yksilötyössä naisia, jotka hakee apua, kun ovat huolissaan omasta vihasta, väkivallasta ja aggressiosta, niin teen yksilötyötä ja vedän sit myös ryhmiä. Ja mukava päästä puhumaan tänne teille, että teitä on siellä iso joukko. Otsikko on aika iso, ja miten kohdata ja työskennellä henkistä väkivaltaa käyttävän vanhemman kanssa. Tuossa Eijankin esityksessä tuli jo siitä puhetta, että tämä ilmiö kun on niin moninainen ja on vaikea erottaa sitä henkistä ja fyysistä väkivaltaa välillä, niin pelkästään siitä henkisestä väkivallasta on ehkä haastava puhua. Siihen liittyy niin moninaisia ilmiöitä, mutta mun ajatukseni on nyt puhua teille tästä meidän työn näkökulmasta. Maria Akatemiassa on tehty ehkäisevää väkivaltatyötä naisten kanssa melkein 20 vuoden ajan ja puhun nyt siitä näkökulmasta, että mitä me ollaan havaittu siinä meidän työssä, kun työskennellään naisten kanssa, jotka pääsääntöisesti ovat itse äitejä, eli 70% meillä yhteyttä ottavista asiakkaista on pienten lasten äitejä ja se vanhemmuus on siellä vahvana teemana. Niin niistä meidän työn kautta nousseista ilmiöistä ja asioista ja havainnoista ja siitä, miten työntekijänä voi asiakasta kohdata ja mitä siinä työskentelyssä on ehkä hyvä ottaa huomioon ja mihin asioihin paneutua. Mut mä johdattelen teitä nyt tämän aiheen äärelle ensin vähän muumien viisauden kautta. Muumeilla on paljon viisautta ja tässä on lainaus näkymättömän ninnin tarinasta, joka varmasti monelle ehkä onkin tuttu. Jos jonkun säikäyttää liian monta kertaa, hän muuttuu näkymättömäksi, selitti Tuutikki. Ninniä pelotteli täti, joka oli ottanut hänet luokseen asumaan. Se täti oli kauhea. Hän puhui aina Ninnille yhtä epäystävällisesti. Ninni alkoi muuttua aina vain haaleammaksi. Lopulta hän katosi kokonaan. Näkymätön Ninni on erinomainen kuvaus henkisestä väkivallasta ja sen vaikutuksista ja siitä, millaisia seurauksia sillä toistuvalla henkisellä väkivallalla on, eli sen siitä tulee kokemus, että muuttuu näkymättömäksi ja häviää. Ja mä ajattelen, että me ammattilaisena ollaan tärkeässä roolissa siinä, että me voidaan tuoda näitä näkymättömiä ninnejä jälleen näkyväksi sen hyvän vuorovaikutuksen kautta. Oli he sitten niitä lapsia, jotka kokee sitä henkistä väkivaltaa, tai sitten niitä aikuisia, niitä vanhempia, jotka ehkä sen oman elämähistoriansa kautta ovat muuttuneet näkymättömäksi ja oireilevat sitten myös sitä kautta sillä väkivallalla. Hyvin lyhyesti tässä alussa kerron jotakin Maria Akatemiasta, koska oletan, että varmasti aika monelle siellä ruutujen takana meidän toiminta saattaa olla vähän vieraampaa. Eli ollaan valtakunnallinen yleishyödyllinen kansalaisjärjestö, yhdistys, ja jonka tämmöinen kattotavoite on edistää ihmisten ja yhteisöjen kestävää hyvinvointia. Ja me tehdään työtä ja vaikutetaan nuorten ja naisten ja perheiden ja yhteisöjen hyvinvoinnin lisääntymiseen ja sitä kautta väkivallan vähentymiseen. Meidän toimintamuotoja on tämä ehkäisevä väkivaltatyö, jonka näkökulmasta on nyt täällä puhumassa, ja sen lisäksi meillä on hyvinvointia tukevaa toimintaa ja työelämäpalveluita. Tässä on kuvattuna, mitä meidän ehkäisevä väkivaltatyö pitää sisällänsä, millaisia toimintamuotoja sieltä löytyy. Eli meillä on Demeter-toimintaa, joka on tämä meidän alkuperäinen ehkäisevän väkivaltatyön työmuoto, ja sitä on tehty tosiaan jo tuolta vuodesta 2003 saakka. Ja se on meidän ehkäisevä väkivaltatyö on siis tarkoitettu naisille, jotka käyttää tai pelkää käyttävänsä väkivaltaa lähisuhteissa. Ja sen lisäksi meillä on naisenväkivalta.fi-toimintaa, eli on viety tätä samaista toimintaa tuonne verkkoon ja mahdollistettu sitä kautta sitten myös tätä laajempaa valtakunnallista
osallistumista tähän toimintaan ja palveluiden saatavuutta myös niin kuin muualla kuin Helsingissä ja Tampereelle asuville naisille. Sitten sen lisäksi meillä on keijuvarjotoimintaa, joka on suunnattu nuorille tytöille ja naisille, eli kohderyhmänä on 15-28-vuotiaat tytöt ja naiset, eli ehkäisevää väkivaltatyötä heille ja heidän väkivallan ehkäisyyn suunnattua toimintaa. Ja nyt uutena hankkeena tässä ehkäisevässä väkivaltatyössä meillä on alkanut tänä vuonna Tunne voimavarasi-hanke, joka on tarkoitettu ikääntyvien omaishoitajanaisten niin kuin aggression voimavaraksi, eli se, että ehkäistäisi sitä omaishoitosuhteissa tapahtuvaa aggressiota. Ja se on yhteistyöhanke Miina Sillanpää-säätiön ja Omaishoitajaliiton kanssa. Eli tällaisella, niin kuin, tällaisilla toimintamuodoilla meillä tehdään tätä asiakastyötä Maria Akatemiassa. Tässä on kuvattuna se palvelupolku, mitä meiltä löytyy, kun meille asiakas yhteyttä ottaa, eli nainen, joka on huolissaan siitä omasta vihasta ja väkivallasta, aggressiosta, niin meille voi ottaa yhteyttä meidän avoinlinjapäivystysten kautta, eli puhelimitse tai chat-päivystysten kautta, ja sitten niiden kautta ohjautua kartoittaviin yksilökeskusteluihin, joita sitten on mahdollista käydä paikan päällä Helsingissä tai Tampereella, ja sitten sen lisäksi puhelintyöskentelynä tai verkkovälitteisesti. Näiden kartoittavien yksilökeskustelujen jälkeen on sitten mahdollisuus ohjautua ammatillisesti johdettuun vertaisryhmään, eli meillä on tällainen 15 kerran itsetuntemustyöskentelyryhmä naisille, jotka on käynyt nämä meidän yksilökeskustelut, ja sitä tapahtuu myös paikan päällä Helsingissä tai Tampereella ja sitten myös verkkovälitteisesti. Ja nyt tietenkin tänä poikkeuksellisena aikana, mitä viime keväästä asti ollaan kaikki eletty, niin ollaan entisestään myös sitä verkkovälitteistä työskentelyä mahdollistettu. Vuosittain meille, tai tässä on viime vuoden tilastoja, että meille on yhteensä näihin meidän toimintamuotoihin tullut vajaa 500 yhteydenottoa, ja yksilöasiakkaiksi meille on ohjautunut 265 viime vuonna, ja ryhmiin sitten vähän reilu 100 naista. Ja tästä on, meillä on tämmöinen itsearviointilomakkeisto käytössä tässä meidän työskentelyssä ja sitä kautta kerätään tietoa tämän meidän työn vaikuttavuudesta ja sieltä me on saatu tulokseksi sitä, että yli 80% asiakkaista, jotka on tämän meidän työskentelyn käynyt, niin kertoo, että he on pystynyt ylläpitämään sitä väkivallattomuutta paljon tai melko paljon ja kertovat voivansa paremmin ja että se työskentely on auttanut myös läheisiä. Meidän työn tavoitteena on tietenkin se, että ihminen voisi tunnistaa sitä omaa väkivaltaansa, mistä tuossa aikaisemminkin oli edellisessä esityksessä puhetta, että se tunnistaminen on välillä vaikeaa. Se on vaikeaa meille ammattilaisille tunnistaa sitä väkivaltaa, mutta se on erityisen vaikeaa tietenkin ihmiselle itselleen välillä tunnistaa sitä oman toiminnan haitallisuutta. Mutta kun sitä tunnistaa ja tunnustaa, niin sitä kautta on mahdollisuus myös ottaa vastuuta siitä omasta toiminnasta. Ja isona tavoitteena siellä on se toivon herättäminen, mistä Eijakin tuossa mainitsi, eli se, että aika usein siinä kohtaa, kun ihminen havahtuu siihen omaan väkivaltaan tai vihaan, aggressioon ja omaan toimintaansa ja sen haitallisuuteen, niin se toivon näkökulma on aika hukassa, eli olo on aika toivoton. Ja siihen liittyy valtavasti hankalia tunteita, häpeää ja syyllisyyttä, niin on tärkeää ammattilaisena ja meidän, kun kohdataan vanhempia, niin herättää sitä toivoa siitä, että se muutos on mahdollinen ja että vastuuta ottamalla niin se toisenlainen toiminta myös mahdollistuu. Ja se mahdollistuu sillä, että itseymmärrys syvenee ja isossa roolissa siellä on niihin omiin juuriin ja sukupolviketjuihin tutustuminen, koska ylisukupolvisuus näkyy tässä meidän työskentelyssä erittäin vahvasti. Puhun siitä tuossa hetken päästä lisää. Ja tietysti siellä isona osana on myös se, että oppii tunnistamaan niitä omia tunteitansa ja sitä kautta ne omat tunnesäätelytaidot voisi vahvistua ja löytyisi niitä uusia toimintamalleja. Ja sitten myös isosti korostetaan sitä, että se itsemyötätunnon ja itsearvostuksen merkitys, että ymmärrettäisiin se, että asiakkaat ymmärtäisi, vanhemmat ymmärtäisi sen, että mikä merkitys on sillä, että miten ajattelee itsestänsä, arvostaako itseänsä ja kohteleeko itseänsä myötätuntoisesti. Sillä on vaikutusta sit myös siihen, miten toimii lasten kanssa tai muiden ihmisten kanssa. Ja että olisi mahdollisuus oppia tunnistamaan niitä omia rajoja, koska ne on usein myös sit aika tunnistamaton asia. Ja se voi altistaa myös sille, kun ne omat rajat on,
on vähän hukassa ja on vaikea vaikka pitää puolia tai pitää itsestään huolta hyvällä terveellä tavalla, niin se voi altistaa myös sille vahingolliselle käyttäytymiselle. Tietenkin sitten kun mietitään sitä väkivaltaa ylipäätään ja henkistä väkivaltaa, niin täytyy tietenkin meidän miettiä sitä, niin kuin Eijakin siitä sanoi tuohon, että miten me nähdään itse sitä väkivaltaa. Eli se, että miten me työntekijöinä ymmärretään väkivaltaa, sen ilmiö, mistä se syntyy, mitä kaikkia osa-alueita siihen liittyy ja miten me asiakkaat ymmärtää sitä väkivallan ilmiö. Se, että siinä on kysymys kuitenkin, niin kuin ei ole vain niistä teoista kysymys, vaan se, että meissä vaikuttaa kuitenkin se ympäröivä yhteiskunta, missä me eletään, ja se, että meillä on erilaisia kulttuurishistoriallisia käsityksiä tässä yhteiskunnassa, jotka vaikuttaa jollain tavalla siihen meidän tapaan olla vuorovaikutuksessa ja siihen, miten me kohdataan toisia ihmisiä, mitä me ajatellaan, että mikä on sallittua, mikä ei ole sallittua. Eli se, että tuolla on kuvassa näkyy sotavuosilta kuvaa, eli se, että se on hyvin tiedossa oleva asia, että meillä suomalaisilla se sotahistoria edelleen vaikuttaa hirveän vahvasti siellä meidän niin kuin tunneperimässä ja erilaisina taakkasiirtyminä näkyy myös meidän perhekulttuureissa. Eli se, että Suomessa on aika tuore kulttuuri, tällainen niin kuin tunteista puhumisen ja jotenkin niin kuin tunteiden ilmaisemisen kulttuuri. Eli jos ajatellaan sitä sotahistoriaa, joka ei kauhean kaukana ole, niin se on korostanut aika vahvasti sitä yksin pärjäämisen kulttuuria ja sitä, että ei siellä hirveästi ole ollut jälleenrakennusvuosina esimerkiksi mahdollisuutta siihen erilaisten tunteiden ilmaisuun, tai silloin ihan sota-aikanakin, jos ajatellaan, että naiset on huolehtinut siitä, että yhteiskunta pyörii ja miehet, isät on ollut siellä sodassa, ja sitten kun he on sieltä palannut, niin he on palannut sieltä sotatraumojen kanssa, ja edelleen se vastuu siitä perheestä on monesti ollut äidin harteilla, niin se lasten tunneilmaisulle se tila on ollut aika kapea sieltä, ja ne hännät edelleen vaikuttaa suomalaisissa perhekulttuureissa. Meillä on nyt oikeudellisia muutoksia, jotka on tapahtunut siellä tosiaan 30 vuotta sitten sitä, että mikä on sallittua, mikä ei ole sallittua lasten kasvatuksessa, mutta tavallaan se, että puhutaan murrosvaiheesta sillä lailla, että on vanhempia, jotka ovat itse eläneet sitä aikaa, että heidän lapsuudessa tai niin kuin lapsuudessa on ollut sallittua vielä erilaiset asiat, mikä tavallaan tänä päivänä ei ole sitten enää vanhemmuudessa sallittua, niin se voi aiheuttaa myös hämmennystä. Ja se, että on erilaisia, meidän yhteiskunta suhtautuu eri tavalla sukupuoliroolien kautta ja hoivavastuiden kautta, esimerkiksi vaikka tässä naisen väkivallan ilmiössä äiti myytti elää hirveän vahvana, eli se, että naisen väkivalta on esimerkiksi hirveän vielä suhteellisen tabuilmiö, tunnistamaton asia, koska ajatellaan, että äiti, naiseuteen ja äitiyteen liittyy vahvasti äitimyytti, eli se sellainen hoivaava elementti siihen naiseuteen yhdistettynä ja samanaikaisesti, että äiti voisi olla satuttava tai jollain lailla vahingoittava, niin se jollain lailla on pelottavaa ja hämmentävää ja vaikeaa välillä myös ottaa vastaan. Ja juuri se väkivallan monimuotoisuus siinä mielessä, eli se, että meillä kaikilla on hirmuisen erilaiset käsitykset siitä, mikä on väkivaltaa. Ja sen takia on tärkeää työntekijänä itse tarkastella sitä, että mitä itse ajattelee siitä ilmiöstä, minkälaisia väkivallan muotoja ehkä itse olen käyttänyt tai käytän. Ja tosiaan se, että se ei aina ole läheskään samanlainen, mikä sitten ehkä sillä vanhemmalla, jonka kohtaan on. Mä ajattelen, että on tärkeää puhua tästä työstä yleisesti ja niin kuin oli tärkeää saada sitä tutkimusnäkökulmaa, mutta mä ajattelen, että hirveän tärkeää on myös, että me saadaan sidottua tämä asia jotenkin myös siihen niin kuin asiakkaiden todelliseen niin kuin elämään ja sinne kokemusmaailmaan, koska se avaa meille ammattilaisille, työntekijöille sitä tilannetta hirveän eri tavalla kuin vain se sellainen informatiivinen tieto, mitä me tiedetään tästä ilmiönä, niin mä kuljetan tässä esityksen mukana meidän yhden kokemusasiantuntijan tarinaa, jonka tässä juuri ennen tätä tilaisuutta sain. Ja olisin toivonut, että tästä olisi äänite, se olisi ehkä mukavampi, mutta nyt saatte kuunnella minun ääntäni sitten tässä. Et mä luen täällä esityksen välissä aina pätkän tästä kokemusasiantuntijan kirjoittamasta tarinasta. Pieni tyttö itkee kovaa. Häntä pelottaa valtavasti ja itku tärisyttää koko kehoa. Tytön isä huutaa naama rumassa irveessä ja äiti itkee. He raivoavat toisilleen, kukaan ei huomaa tai lohduta tyttöä. Isä ottaa käteensä puisen tuolin ja lyö sen säpäleiksi kaakeliuunin kulmaan.
keraaminen laattauunin kulmassa menee rikki, pala putoaa lattialle. Tyttö on 4-vuotias. Tästä tapahtumasta tulee hänen ensimmäinen muistonsa elämästä. Vuosien varrella tyttö kokee monta vastaavaa tilannetta. Hän oppii tarkkailemaan isän ilmettä ja olemusta, olemaan jatkuvasti varuillaan arvaamattoman raivon varalta. Isä voi menettää malttinsa lähes mistä vain. Tavaroita lentelee ja menee rikki, huuto pelottaa ja kodin ilmapiiri on myrkyllinen. Isä ei koskaan pyydä anteeksi tai selitä tunteitaan. Ja tosiaan se, että niin kuin tuossa jo aiemmassakin esityksessä ja alkupuheenvuorossakin tuli se, että me kaikki tiedetään, että henkinen ja emotionaalinen väkivalta on hirveän vaikeasti tunnistettava, kun se on asia, josta ei jää niitä fyysisiä jälkiä. Ja se kietoutuu niin monella tavalla moniin eri asioihin. Se voi olla ilmeitä, eleitä, sanoja, tekoja. Meidän Maria-akatemian asiakkaista, eli näistä naisista, niin moni hakee apua siinä kohtaa, kun he havahtuu siihen omaan henkiseen väkivaltaan. Ja on se pelko siitä, että se on muuttumassa fyysiseksi. Eli tavallaan se, että on vaikka koko ajan niin vihainen olo tai huomaa koko ajan olevansa niin äärirajoilla tai raivostuvansa tai puhuvansa rumasti lapselle. Ja on se pelko, että se tilanne etenee siihen, että tapahtuu jotain fyysistä. Mutta sitten taas toisaalta, me on myös havaittu se, että monesti naiset itse havahtuu siihen emotionaalisen tai henkisen väkivallan käyttöönsä tai niihin omiin kokemuksiin siitä vasta siinä asiakasprosessin aikana, kun sitä omaa käyttäytymistä aletaan syvemmin ja laajemmin miettimään. Eli se, että voi olla, että sitä apua haetaan siihen johonkin fyysiseen niin kuin tekoon tai niin fyysisiin tekoihin, mitä siellä tapahtuu, huomaa, että otteet on kovakourasia tai on sattunut jotain muutakin. Ja sitten tavallaan vasta sitten, kun sitä asiaa lähdetään työstämään, niin avautuu se, että siihen liittyy myös paljon sitä henkistä väkivaltaa ja tapaa olla vuorovaikutuksessa, joka onkin ehkä myös haitallinen. Ja se kertoo myös ehkä omalta osaltaan siitä sen tunnistettavuuden haastavuudesta, että on vaikea mieltää sitä toimintaa henkiseksi väkivallaksi. Tähän on koottuna nyt meidän asiakastyöntekijöiden niin kuin semmoisia yhdistäviä tekijöitä tai kokemuksia, joita on löydetty sieltä meidän asiakkaista, jotka on meiltä hakenut apua, joiden kanssa me ollaan työskennellyt, että mikä näitä naisia yhdistää, mikä näitä äitejä yhdistää ja että mitkä siellä heidän niin kuin toiminnan ja niin kuin sen väkivallan taustalla mahdollisesti ehkä on, niin se, että se kokemus itsestä huonona äitinä, huonona vaimona, jollain lailla huonona ihmisenä on hirveän voimakas. Siellä voi olla haasteita siinä arjen hallinnassa, roolijakojen ristiriitoja siellä perheessä, eli tulee kuormitusta siitä, että ne vastuut jakautuu epätasaisesti. Voi olla vaikea sietää vauvan tai lapsen tunneilmaisuja, se herättää jonkun sietämättömän olotilan, joka purkautuu sit haitallisella tavalla. Se keinottomuus ja kädettömyys, mikä nyt yleisestikin tiedetään, että useasti väkivaltatilanteissa on siellä taustalla, eli loppuu itseltä ne keinot ja siinä kohtaa väkivalta tai joku haitallinen toiminta astuu sitten esiin. Avuttomuus, heikkous, herkkyys, kiltteys, yksinäisyys, johon myös Eija viittasi tuossa aiemmin, ja ahdistus, niin nämä on myös hirveän yleisiä kokemuksia, joita naisilla siellä omassa elämässään on tällä hetkellä tai on ollut siellä elämän varrella. Ja se, kun puhuin tuossa näkymättömästä ninnistä, niin ne näkymättömyyden ja sellaiset ohitetuksi tulemisen kokemukset on hirveän voimakkaita kyllä meidän asiakkaiden tarinoissa. Eli se, että on tullut toistuvasti jollain lailla omassa elämässään sivuutetuksi ehkä jo sieltä varhaisista vaiheista lähtien. Siellä on paljon kuormittuneisuutta ja niitä tukiverkostojen puutteita ja on niin kuin tunne siitä, että ei riitä, ei pysty vastaamaan kaikkiin tarpeisiin. Ja hyvin usein meille ottaa yhteyttä nainen, jolla on sellainen taaperoikäinen tai tahtoikäinen lapsi, ja sitten siellä on nuorempi, noin 1-vuotias sisarus. Ja tavallaan se sellainen riittämättömyys siinä, että pystyy vastaamaan eri-ikäisten lasten tarpeisiin, niin saattaakin käydä sietämättömäksi ja purkautua sitten esimerkiksi vaikka väkivaltana. Paljon epäonnistumisen kokemuksia, mutta sitten myös sitä, että usein näillä naisilla on myös korkea koulutus ja sellainen pärjäämisen kulttuuri on heille hirveän tuttua.
Ja se, että se uhmaajien haasteet, joita uhmaikäiset tuo, niin se on aika yleisesti sellainen kohta, jossa saattaa olla haastavaa niiden omien tunteiden kanssa. Tai se, että sisarus kaltoin kohtelee nuorempaa sisarusta, se voi nostaakin valtavan raivon äidissä tai vanhemmassa, jota onkin vaikea käsitellä. Ja se ylisukupolvisuus, mistä on jo puhuttukin, ja ne omat väkivaltakokemukset, traumataustat näkyy. Ja se lapsuuden kodin tunnekylmyys, jonka on ehkä kohdannut. Ja se, että on vaikea suoraan ilmaista omia tunteita ja tarpeita. Mutta kyllä siellä kaikista vahvimmin näissä meidän asiakkaiden tarinoissa nousee esille se ylisukupolvisuus. Eli se, että kaikilla on jonkinlainen kokemus siitä haavoittavasta vuorovaikutussuhteesta siellä omassa elämässä. Ja usein se liittyy sinne jo varhaisiin vaiheisiin, sinne kasvuperheeseen. Toki tietenkin myös sitten ne asiat, mitä meille tapahtuu elämässä, niin kuin muissakin elämänvaiheissa, millaisia ihmissuhteita me kohdataan, millaisia vuorovaikutussuhteita, niin vaikuttaa, mutta kyllä siellä hyvin usein meidän asiakkailla on jonkinlainen kokemus haavoittavuudesta siellä omassa kasvuhistoriassa. Ja erityisen vahvasti siellä nousee esiin vanhempien tunnekylmyys ja mitätöinti. Eli juuri se, että ei ole tullut nähdyksi tai kuulluksi, tai miten niitä ristiriitoja on ratkaistu siellä perheessä. Eli niitä ei välttämättä ole ratkaistu, tai ne on ratkaistu jotenkin niin kuin epäsopivalla tavalla. Ei ole saanut näyttää vaikeita tunteita tai harjoitella pettymyksiä turvallisesti, tai sitten vastaavasti myös se, että tunteita on saanut kyllä näyttää, mutta kukaan aikuinen ei ole ollut apuna niitä säätelemässä. Tyttö aikuistuu ja muuttaa pois kotoa, mutta vanhempien suhde seuraa häntä. Toisinaan itkevä äiti soittaa kesken riidan tyttärelleen. Tyttö pelkää äidin puolesta. Lopulta alkaa jonkinlainen seestymisen aika, eikä isän raivo enää nosta päätään jatkuvasti. Aikanaan tyttö, jo lähes 30-vuotias nainen, kohtaa miehen, johon hän rakastuu eri tavalla kuin kehenkään aiemmin. He muuttavat yhteen. Pitkien opintojen jälkeen alkaa työelämä. Kaiken hyvän keskellä nainen sairastuu masennukseen, johon hän saa apua pitkästä terapiasta. Pintaan nousevat monet kipupisteet lapsuudesta ja suhteista vanhempiin, mutta terapia auttaa. Näkymät kirkastuvat, pari saa lapsen. On talvipäivä ja lapsi on parivuotias. Lounaaksi on hernekeittoa, jonka äiti on tehnyt kokonaan itse. Lapsi kieltäytyy syömästä. Mikään konsti ei auta ja äiti turhautuu. Hän yrittää syöttää lasta väkisin, huutaa ja rähjää taaperolle. Lapsi itkee paljon. Äiti ei itsekään tiedä, miksi tilanne suututtaa häntä niin paljon. Hän paiskoo astiat tiskiin ja jotenkin tilanne rauhoittuu. Tuo äiti, nainen ja tyttö olen minä. Hernekeittotilanteen jälkeen on ollut lukuisia kertoja, jolloin olen hermostunut lapsiini, enkä ole osannut käsitellä tunteitani tai purkaa kiukkuani terveellä tavalla. Olen paiskonut tavaroita isäni lailla, vaikka en ole hajottanut mitään. Silti käytökseni ei ole ollut yhtään vähemmän aggressiivista. Olen huutanut lapsilleni, ottanut tavaroita pois, ylittänyt heidän keholliset rajansa pitämällä kiinni tai siirtämällä heitä paikasta toiseen. Olen pukenut vaatteita päälle väkisin ja ottanut liian rajusti kädestä kiinni. Olen ojentanut ruoka-annoksia äkäisesti, harjannut hampaita kiukkuisesti, vienyt väkisin päiväkotiin. Olen menettänyt hermoni kokonaan, raivonnut. Vaikeimpia ovat olleet tilanteet, joissa lapsi on asettunut poikkiteloin tai osoittanut voimakkaasti omaa tahtoaan. Raivoni on hyökynyt yli laitojen ja olen alkanut pelätä, mitä ehkä voisi tapahtua. Pahimpia nämä tilanteet ovat olleet arkisissa lähtökiireissä ja väsyneinä. Eli juuri se, mihin Eijakin tuolla aiemmin viittasi, niin niistä riskitekijöistä ja asioista, joihin sitten mitä työntekijänä voi ehkä kiinnittää huomioon ja mikä tuli nyt tässä asiakkaankin tarinassa, niin juuri se, että mitä siellä perheen arjessa tapahtuu, onko siellä isoja kuormittavia, stressaavia tekijöitä, onko niitä jotakin sellaisia riskitekijöitä, joka saattaa vaikuttaa siihen, että kynnys käyttää henkistä väkivaltaa madaltuu. Miten vanhempi itse huolehtii perustarpeistaan? Se, että saako vanhempi nukuttua, ehtiikö syömään, huolehtiiko siitä syömisestä, onko mitään vastapainoa siellä arjen keskellä. Eli se, että miten ne perustarpeet tulee huolehdituksi. Koska se, että kun ollaan kuormituksen alla, niin ihminen ei kykene löytämään niitä luovia ratkaisuja, vaan toimii sen elämän varrella kokemansa pohjalta. Niin nämä on asioita, joihin on hyvä kiinnittää huomioon ja jonka kautta voi aloittaa myös sitä keskustelua yhdessä vanhemman kanssa. Että miten nämä toteutuu siellä arjessa.
Ja sitten yksi sellainen asia, mihin on tärkeää myös kiinnittää mun mielestä huomioon, niin on se suorittaminen ja pärjäävyys. Eli jossain koulutuksessa muutama vuosi sitten, nyt valitettavasti en muista missä ja kuka sanoi tällaisen termin kuin hiljaisen riskin perheet, joka oli mun mielestä hirveän kuvaava termi, koska on paljon hiljaisen riskin perheitä, joihin me ei niin kuin ulkoisesti kiinnitetä huomioon. He on niitä perheitä, jotka käy neuvolassa tai erilaisissa palveluissa ja näyttää pärjäävän kauhean hyvin. Mutta sitten siellä taustalla voi ollakin, että itse asiassa se pärjääminen on se asia, joka kääntyykin niin kuin riskiksi, koska ne voimavarat menee siihen pärjäämiseen ja suorittamiseen. Niin mä ajattelin, että se on myös yksi sellainen niin kuin tärkeä kohta, mitä voi tarkastella, jos tuntuu, että vanhempi on niin kovin pärjäävä. Ja siitä voi myös yhdessä keskustella, että miten ne voimavarat riittää. Ja tietenkin se, että mihin kiinnittää huomioon, niin mitä lapsi viestii, jos työskentelee perheiden kanssa, niin ne tapaa myös lapsia, koska ne lasten viestit on tietenkin niin kuin äärimmäisen tärkeää kuulla, oli ne sitten suoria tai epäsuoria, niin siitä, että miten siellä perheessä, millaista se vuorovaikutus on ja miten tulee siellä kohdatuksi. No sitten tietenkin, että mihin asioihin voi sen arjen ohella kiinnittää huomiota, miten se voi näkyä siellä perheessä, se henkinen väkivalta tai emotionaalinen kaltoinkohtelu, niin tässä on nyt Dania Glazerin yksi määrittely, joka taisi vilahtaa tuolla Eijallakin. Eijallakin on varmasti paljon käytetty, mutta se, että jos työntekijänä lähtee pohtiin, että mistä voisin niin kuin havaita sitä tai millaisiin asioihin voisin tarttua, niin tällainen jaottelu saattaa toimia myös apuna siinä. Eli se, että se voi näkyä se kaltoinkohtelu tai emotionaalinen väkivalta tai henkinen väkivalta siinä, että vanhemmat ei ole sillä tunnetasolla tai emotionaalisesti läsnä, se, että lasta ei nähdä niiden omien tarpeiden ja tunteiden kanssa. Voi olla, että vanhemmalla on hirveän negatiivinen se mielikuva lapsesta tai jollain lailla virheellinen ja sitä kautta lapseen voidaan kohdistaa sit vihamielisyyttä ja torjuntaa, että se vanhemman asenne lasta kohtaan voi olla hirveän torjuva tai vihamielinen. Tai se vuorovaikutus lapsen kanssa on epäjohdonmukaista tai siihen ikätasoon sopimatonta ja ne odotukset lasta kohtaan on vaihtelevia tai ristiriitaisia. Ja tämä on ehkä sellainen, mikä näkyy vaikka meidän asiakastyössä. Eli moni äiti kuvaa sitä, että kun siellä on se vähän vanhempi sisarus ja sitten on se pienempi vaikka vauvaikäinen, niin ne odotukset äkkiä sitä vanhempaa sisarusta kohtaan kasvaa ikätasoon sopimattomaksi. Eli se, että vanhempi toivoo, että se jo vähän vanhempi lapsi pystyisi toimimaan eri tavalla, vaikka sit ikätasoon nähden lapselta ei voisi vielä sellaisia asioita niin odottaakaan. Voi olla, että vanhemmat on kyvyttömiä tunnistamaan sitä lapsen yksilöllisyyttä ja se, että ei osaa erottaa sitä lapsen maailmaa omista toiveistaan ja uskomuksistaan, että ne menee sekaisin. Tai sitten, että ei kykene turvaan lapsen sitä sosiaalista sopeutumista, eli se, että olen tukena koulunkäynnissä tai kaverisuhteissa, vaan että lapsi jää niiden kanssa toistuvasti yksin. Ja mä ajattelin, että kun me lähestytään tätä aihetta ja jotenkin niin kuin kohdataan perheitä ja asiakkaita, joilla sitten on ongelmaa sen oman vihan, väkivallan, aggression kanssa tai tulee sitä huolta näistä asioista, niin mä ajattelin, että on hirveän tärkeää muistaa, että viha ja aggressio sinällänsähän on ihan normaaleja ihmisyyteen kuuluvia, elämään kuuluvia tunteita. Ja kaikilla meillä on niitä, kukaan meistä ei ole vapaa niiltä tunteilta. Ja kaikilla niillä tunteilla on joku tarkoitus tai viesti, mutta et eri asia on se, että miten toimii sen tunteen kanssa. Eli se, että siinä meillä aikuisilla on vastuu siitä, että millaisena toimintana se tulee meistä ulos. Mutta että se on usein, mä ajattelen, että usein vanhemmilla on se ajatus, että jos he saa kiinni siitä, että he suuttuu, raivostuu, siellä on jotakin kaltoinkohtelua siellä ja oma toiminta huolestuttaa, niin on monesti se tunne, että se on jotain sellaista, mihin en voi vaikuttaa. Että asiat vaan tapahtuu, se joku valtavan suuri tunne vaan tulee, niin kuin joku hyökyaalto, ja se on täysin pois omista ohjaksista. Niin mä ajattelin, että sen kanssa työskenteleminen, että meillä on mahdollisuus meillä ihmisillä tehdä niitä valintoja, mutta se tarkoittaa sitä, että pitää oppia tunnistamaan niitä erilaisia tunteita, ja myös se, että hyväksyä, että niitä erilaisia tunteita on. Että ne vihan ja aggression tunteet on hirveän usein sellaisia pelättyjä tunteita, jotenkin hankalia tunteita, ja se energia ehkä meneekin siihen, että niitä yritetään torjua ja työntää pois. Et erotettaisiin se, että suuttua saa, hermostua saa, mutta miten toimin sen tunteen kanssa, niin se on eri asia. Ja myös se, että se oma toimintahan herättää vanhemmissa usein hirvittävästi sitä syyllisyyttä ja häpeää.
Ja nehän on tärkeitä tunteita myöskin, koska ne on niitä, jotka ohjaa meitä muutokseen. Mutta sitten taas se, että jos se häpeä kasvaa liiallisen suureksi tai se syyllisyys liian isoksi, niin ne kääntyy silloin sit myöskin meitä vastaan. Eli se kysymys myöskin sit itselle työntekijänä, että sillä omalla toiminnalla ja tavalla, joten kohtaa vanhempia tai perheitä, niin toiminko niin, että lisäänkö sitä vanhemman tunnetaakkaa vai vähennänkö sitä? Eli se, että on tärkeää se, että vanhempi saa sen kokemuksen, että joku kuulee häntä ja hyväksyy hänet siitä huolimatta, vaikka ne teot, mitä hän olisi tehnyt, niin ei olisi hyväksyttäviä tai ne olisi väärin, niin silti se, että siellä on ihminen niiden sen toiminnan takana ja tulisi kuulluksi ja nähdyksi sen oman huolensa kanssa. Ja tietenkin se, että mitä tunnistamattomampi asia se oma väkivalta on, niin sitä enemmänhän se herättää usein vastareaktio ja sitä vastustusta. Eli on vaikeampi silloin ottaa myös ehkä sitä informaatiota vastaan. Eli tarvitaan sitä havahtumista siihen asiaan. Ja joskus, niin kuin tuossa Eijankin ja aikaisemmissa esityksissä tuli, että on kysymys myös ihan tietämättömyydestä. Eli ei ole vaan sitä tietoa, että tällainen toiminta on haitallista. Ja se tiedon lisääminen on hirveän tärkeää ja psykoedukaation antaminen. Mutta se, että se tiedon lisääminen ei välttämättä auta, jos sitten vanhempi ei saa kiinni sen oman kokemusmaailman kautta jotenkin siitä asiasta tai niiden toimimattomien tapojen tilalle jotain uusia keinoja. Niin mä ajattelin, että siinä on myös meille työntekijöille ja ammattilaisille kysymys, että autanko työntekijänä vanhempaa ymmärtämään sitä asiaa, että mistä on kysymys ja mitä minussa tapahtuu, tai löytään uusia tapoja niiden toimimattomien tilalle, vai jätänkö vanhemman yksin selviytymään niin kuin siitä tilanteesta sen tietoisuuden kanssa, että näin ei saa toimia, mutta en tiedä, miten toimisin toisella tavalla. Tässä on nyt vielä sitten tavallaan mä lyhyesti näytän tämän, että eli se, että mikä voi myös joskus vanhemmille avata sitä, että mitä niissä tilanteissa tapahtuu. Eli juuri se, että useinhan sitten meillä on paljon sellaisia tunteita ja tarpeita, jotka me ollaan syystä tai toisesta jouduttu niin kuin pistämään piiloon tai me ei osata ilmaista niitä tai ei ole opittu ilmaisemaan tai ei ole saatu ilmaista. Ja silloin, kun meillä on paljon sellaisia tunteita ja tarpeita, niin ne usein jää sinne pinnan alle ja niitä on hankala tuoda esille. Ja silloin se saattaa ollakin niin, että se toiminta on jotain muuta. Tulee vaikka esimerkiksi, että siellä on paljon väsymystä ja avuttomuutta ja jotenkin sellaista oloa, että mä en pärjää itse vanhemmalla, mutta sitä ei pysty jotenkin sanottaan tai tuomaan esille. Ja kun se turhautuminen kasvaa, niin se tulee ulos toimintana ja se voi olla vaikka viha, joku hirveän raivokas purkaus lasta kohtaan, jolloin sitten tavallaan se ympäristö reagoi siihen näkyvään toimintaan, eli tällaiseen sekundaaritunteeseen, ja silloin edelleen sinne jää hirveän tunnistamattomaksi sinne pinnan alle ne todelliset tunteet ja tarpeet. Eli juuri se, että autettaisiin vanhempia saamaan kiinni, pysähtyyn sen äärelle, että mitä sen näkyvän tunteen takana on, että saaks kiinni siitä, että mistä se oma viha esimerkiksi, tai ärtymys tai ahdistus, niin mitä sen takana on. Ja sitä kautta myös, että voisi oppia sitten sanottamaan niitä tunteita uudella tavalla. Ja tässä on vielä kuvattuna toisella tapaa tämä sama asia. Meidän työskentelyssä puhutaan tämmöisestä tunnekapselista, eli juuri se ajatus, että se on vähän niin kuin pistäisi johonkin hillopurkkiin niitä tunteita ja tarpeita. Ehkä on joutunut laittamaan jo sieltä lapsuudesta saakka niitä, joita ei saa ilmaista. Ja jossain kohtaahan sitten käy niin, että kun se purkki tulee täyteen, niin se paine kasvaa ja joku pienikin asia voi sen pintajännitteen rikkoa. Ja se purkki räjähtää ja tuho on silloin suuri. Eli just se, että miten voitaisiin auttaa siinä, että tunnistaisi niitä tunteitansa ja olisi helpompi myös sit sieltä purkista tavallaan niin kuin niitä ottaa esille, että ei tarvitsisi kaikkea sinne säilöä ja niiden kanssa sit jäädä yksin. Isäni pelkäsi lapsena omaa isäänsä, ankaraa sodan käynyttä miestä. Isä kertoi minulle halunneensa aina olla vanhempi, jota hänen lastensa ei tarvitsisi pelätä. Toisin kävi. Minä, hänen ainoa lapsensa, olen sekä pelännyt että vihannut häntä. Itse en halua olla äiti, jota lapseni pelkäävät. Haluan, että he voivat luottaa minuun ja siihen, että kestän sekä heidän tunteensa että omani. Sinnittelin äitiyden herättämien vaikeiden tunteiden kanssa pitkään. Puhuin niistä toki puolisoni kanssa, mutta olin silti kysymysteni kanssa yksin. Oli niin monia äidiltä kiellettyjä tunteita. Koin suurta riittämättömyyttä ja kyvyttömyyttä varsinkin tahtoikäisten lasten kanssa.
Erityisesti keskimmäisemme temperamentti, tunteiden ilmaisu ja pitkään jatkunut uhma osoittautui minulle vaikeaksi. Arkiaamut olivat kierre, jonka johdosta olin jatkuvassa stressissä. Pelkäsin, miten aamu menisi lapsen kanssa pieleen ja kuinka pääsisimme liikkeelle. Suutuin jatkuvasti. Usein päiväkotiin päästessämme itkimme molemmat. Toistuvasti lupasin itselleni, että en enää pukisi lasta väkisin ja menettäisi hermojani. Kuitenkin se tapahtui yhä uudestaan. Olin epätoivoinen ja ymmärsin tarvitsevani apua. Jos vanhempi sitten tavallaan sitä asiaa ottaa puheeksi tai työntekijälle se ajatus herää, että vanhempi mahdollisesti toimii jollain lailla haitallisesti tai kaltoinkohtelevasti, niin tässä on muutamia ajatuksia siitä, että mitä siinä asiakkaan kohtaamisessa ehkä on hyvä ottaa huomioon. Niin se tietenkin se, että me asetutaan kuulemaan ja kuuntelemaan vanhempaa ja tartutaan niihin pieniin vihjeisiin ja kysytään niitä lisäkysymyksiä, niin kuin Eija oli tuossa kuvannut aikaisemmin sitä, että miten siellä sen kyselylomakkeen kautta, niin kysytään aina vähän lisää, että mitä tarkoitat ja kerrotko lisää ja mitä silloin tapahtuu. Ja se, että otetaan se asia vakavasti, eli se, että asetutaan pohtiin sitä, että mitä tässä juuri nyt tarvitaan tähän ongelmatilanteeseen ja tähän elämänvaiheeseen, ollaan empaattisesti lujia, eli se, että ollaan niin kuin asiakkaan puolella, mutta sitä väkivaltaa vastaan. Ja tärkeää on se, että ei selitetä pois. Eli se on semmoinen, mistä meidän asiakkailla on, mitä he usein kertoo, että he on yrittänyt tulla sen oma huolensa kanssa esille jossain palvelussa, ilmaista sitä, että heitä huolettaa omat tunteet tai se toiminta. Ja se hirmu helposti ehkä halutaan selittää pois, kun on kysymys vanhemmasta, että no sä oot vaan niin väsynyt, tai kaikillehan tollasta sattuu. Tarkoitus on varmasti hyvä, mutta silloin kun vanhemmalla itsellänsä se huoli siellä on, niin se saattaa tehdä sen kokemuksen, että mä en tule kuulluksi ja mä en kerro tästä enää kenellekään. Eli pysähdytään tosissaan sen asian äärelle, jos vanhempi sitä huolta meille tuo. Tässä on nyt vielä sitten koottuna joitain sellaisia kysymyksiä, joista saattaa olla apua siinä työskentelyssä ja kohtaamisessa. Joitain on tuossa jo tullutkin. Eli ne lisäkysymykset on tärkeitä juuri, että mitä tapahtuu erilaisissa, mitä tarkoittaa, että olet väsynyt, mitä silloin tapahtuu, miten se näkyy siellä arjessa. Mitä tapahtuu ennen sellaista hankalaa tilannetta, koska useinhan se alkaa jo niin kuin kehittymään se tilanne siellä aiemmin, ennen sitä varsinaista vaikka väkivallan tekoa tai jotakin räjähdystä. Millaisia ne tukiverkostot on, kuinka yksin perheet on. Ja sitten hirmu tärkeä kysymys, jonka haluan täältä nostaa, on se, että miten on toiminut silloin, kun on onnistunut toimimaan toisin, eli väkivallattomasti. Eli se, että vanhemmat jää hirveästi miettimään sitä ja sen syyllisyyden kanssa, että miten niin kuin jää pohtimaan niitä tilanteita, joissa he on toiminut väärin ja haitallisesti. Mutta mä ajattelin, että hirveän tärkeää on nostaa esiin sitä, että myös se toinen toimintamalli heistä löytyy ja sen ajatuksen vahvistaminen. Tässä on vielä toinen viisaus muumeilta tähän loppuun sillä lailla, että viitaten siihen ammatilliseen itsetuntemukseen, eli siihen, että niin kuin meidän asiakkaat tarvitsee, vanhemmat tarvitsee sitä itsetuntemustyöskentelyä ja sitä oman elämänhistorian niin kuin kohtaamista, että miten nämä asiat on, mitä siellä omassa elämänhistoriassa on tapahtunut ja vaikuttaa siihen vanhemmuuteen, niin tarvitaan me ammattilaisetkin. Eli se, että on tärkeää myös katsoa sitä omaa elämänhistoriaa ja sitä, että miten ne oman elämän asiat ja vaiheet vaikuttaa minuun työntekijänä ja siihen, miten kohtaan. Nopeasti luen, katson, että mun aika rupeaa olemaan, niin luen teille vielä tähän loppuun tämän asiakkaan tarinan päätökseen, koska varmaan uskoisin näin, että haluatte sen kuulla. Erään surkeasti pieleen menneen aamun jälkeen soitin Maria-akatemiaan, jonka nettisivuja olin tutkinut. En ollut koskaan lyönyt ketään, joten mietin, olisiko Maria-akatemia minulle oikea paikka. Soittaessani olin uupunut itseeni ja koko tilanteeseen, häpesin tunteitani ja käytöstäni. Puhelun jälkeen pääsin levollisen ja ymmärtävän työntekijän juttusille. Hän ehdotti minulle vertaistukiryhmää, johon lähdin mieluusti mukaan. Vasta ryhmässä silmäni avautuivat lapsuudessa kokemalleni väkivallalle. Lapsuusperheessäni ei juotu tai lyöty, mutta isän hallitsematon raivo ja henkinen väkivalta sekä äitini alistuminen olivat ainoat saamani mallit vaikeiden tunteiden käsittelyyn. Omille tunteilleni ei lapsuuskodissa ollut tilaa, enkä minä lapsena saanut olla vihainen. Olin ollut kiltti ja tottelevainen tyttö, eihän muuhun ollut mahdollisuutta. Ei siis ihme, että minulla ei ollut mallia siihen, miten kohdata uhmaava lapsi, saati käsitystä, miten vanhempi voi suuttua turvallisella tavalla.
Opettelen yhä ilmaisemaan tunteitani, mutta en enää pelkää omia reaktioitani. Olen aina osannut pyytää lapsiltani suuttumustani anteeksi. Tunteiden sanottamista olen opetellut sekä yksin että lasten ja puolisoni kanssa. Nykyään tunnistan paljon nopeammin hetken, jolloin kuohauttava tunteeni alkaa viedä minua. Useimmiten osaan pysäyttää itseni ajoissa. Muistutan itseäni joko kiitollisuudesta, hengityksestä tai ankkurista. Niiden avulla onnistun ottamaan pienen tauon tilanteesta ja rauhoittumaan. Vanhemmuus on jatkuvaa uuden opettelua ja kasvamista. Tämä ei ole helppo tie henkiseen kasvuun, mutta olen kiitollinen muutoksesta ja siitä, miten lapseni opettavat minulle uutta. Tuskin missään muussa suhteessa olisin tullut tietoiseksi kaikista näistä tunteista ja niiden luomista mahdollisuuksista. Toivon, että aikanaan kotoamme muuttaa omilleen empaattisia ja tunnetaitoisia nuoria aikuisia ilman perittyä tunnekuormaa. Näin, kiitos. Suuri kiitos, Emma. Tämä oli erittäin hyvä esitys, joka tarjosi eväitä ihan käytännön työskentelyyn ja myös avasi sitä vanhemman kokemusmaailmaa. Mä otan yhden kysymyksen tähän ennen lounasta. Me ollaan ihan vähän jo yliajalla. Palataan muihin kysymyksiin myöhemmin, mutta kysyttiin sitä, että kuinka usein teidän työssä te joudutte tekemään lastensuojeluilmoituksia ja miten se vaikuttaa sitten siihen työskentelyyn? Joo, eli arvelinkin, että tämä kysymys varmasti tulee, ja tämähän on tietysti sellainen niin kuin haastava kysymys, jota joudutaan pohtimaan. Eli joudutaan tekemään määrää, ei ole määrää mulla, mutta tarvittaessahan me tietenkin siis aina tehdään. Ainahan täytyy, kun on lapsiperheistä kysymys, niin arvioida se perheen kokonaistilanne ja se tuen tarve. Ja sitten jos se huoli herää ja ajatellaan niin, että se on tarpeellista, niin ilman muuta me toimitaan. Tietenkin aina pyritään siihen, että se tehtäisiin yhteistyössä vanhemman kanssa ja jotenkin, että vanhempi myös ymmärtäisi sen merkityksen, että mikä tarkoitus, että sen tarkoitus olla tukena ja apuna, mutta tokihan se tietenkin tuo omanlaisen sävyn siihen, että vanhempi ylittää aika ison kynnyksen siinä kohtaa, että uskaltautuu hakemaan apua siihen omaan vihaan, väkivaltaan, aggressioon ja on miettinyt sitä ehkä tosi pitkäänkin ja se on hirveän pelottava asia ja se häpeä ja syyllisyys on voimakkaasti siellä. He on tehnyt ison työn jo siinä kohtaa, että he uskaltautuu ottamaan yhteyttä. Niin toki tietenkin sit se, että sit siihen tulee myös se näkökulma, että tähän tarvitaan ehkä jotain muuta apua, niin jonkun kohdalla se saattaa olla sellainen, että se tuntuu vaikealta ja saattaa vaikuttaa myös siihen yhteistyöhön, mutta pääsääntöisesti meillä on kyllä ihan hyviä kokemuksia siitä, että tavallaan se tuen tarve on kuitenkin niin kuin se tärkeä asia vanhemmalle, että sitten niin kuin sitä tukea saataisiin riittävästi sinne, niin myös sitten niin kuin tätä kautta he on valmiita sitä ottaa vastaan. Kiitos. Hyvä ja kattava vastaus, ja sen myötä me lähdetään lounastauolle ja palataan kello 12.